Moi! Tässä videosarjassa mä kerron faktoja Euroopan jokaisesta maasta. Tiesitkö sä, että Azerbaidžan kuuluu Eurooppaan? Tämä valtio oli ensimmäinen muslimienemmistöinen maa, joka antoi naisille äänioikeuden. Tämä tapahtui ennen monia länsimaita, kuten Ranskaa ja Yhdysvaltoja. Azerbaidžania kutsutaan tulen maaksi. Siellä on maakaasua, joka purkautuu maasta ja syttyy tuleen itsestään. Azerbaidžanissa on jatkuvasti palavia liekkejä. Ne eivät sammu edes sateessa. Siksi se on pyhä maa Zarathustra-uskonnolle. Tähän uskontoon kuuluu tulen kunnioitus. Azerbaidžanissa on myös öljyä. Israel tuo noin 30–40% maansa raakaöljystä Azerbaidžanista. Azerbaidžan on yksi niistä muslimimaista, joilla on hyvät suhteet Israeliin. Heillä on yhteinen vastustaja Iran, joka on Azerbaidžanin rajanaapuri. Israel myy Azerbaidžanille aseita. Mikä Euroopan maa on kauimpana Azerbaidžanista? Osaatko sanoa? Vastaus on Islanti. Islanti on suht suuri saari Atlantin valtameren pohjoisosissa, ei kovin kaukana Grönlannista. Se on yksi maailman viimeisistä isoista saarista, jotka asutettiin. Islannin ensimmäiset pysyvät asukkaat olivat viikinkejä, tosin saarella oleskeli myös irlantilaisia munkkeja sitä ennen jonkin aikaa, mutta he ei kuulemma sietänyt pakana viikinkejä. Kristinusko levisi myöhemmin myös Islantiin. Islantilaisten perimässä on myös Amerikan alkuperäisasukkaiden geenejä. Todennäköisesti viikingit on tuonut mukanaan ihmisiä Pohjois-Amerikasta. Islannin kieli on muuttunut vain vähän vuosisatojen aikana ja muistuttaa yhä viikinkien muinaista kieltä hyvin paljon. Mun käsitys on se, että tämä on aika yleinen ilmiö kielissä, joita puhutaan syrjäisissä paikoissa. Myös suomen kieli on muuttunut suhteellisen vähän vuosituhansien aikana. 8% Islannin pinta-alasta on Vatnajökull-nimisen jäätikön peitossa. Jäätikön alla on tulivuoria, jotka aiheuttaa toisinaan valtavia äkkitulvia. Islannin väkiluku on 404 000. Ranska on maailman suosituin turistikohde. Mä kävin itse viimeksi siellä viime vuonna. Mä harkitsen Ranskan opiskelun aloittamista tänä vuonna, mutta en ole vielä ihan varma. Ranskan kieli kuuluu romaanisiin kieliin, eli latina on sen esimuoto, mutta kieli on saanut vaikutteita myös kelttiläisistä ja germaanisista kielistä. Ranskaan kuuluu myös pieni osa Etelä-Amerikan mannerta. Alueen nimi on Ranskan Guyana. Ranskalla on myös suurehko saari Uusi-Kaledonia. Se sijaitsee Oseaniassa, melko lähellä Australiaa ja Uutta-Seelantia. Silloin kun mä olin vaihto-oppilas Uudessa-Seelannissa, niin mä tapasin jonkun henkilön, joka oli kotoisin Uudesta Kaledoniasta. Mutta Ranskan Guyana ja Uusi-Kaledonia ei kuulu maantieteellisesti Eurooppaan. Poliittinen ja maantieteellinen Eurooppa on vähän eri asioita. Myös Grönlanti on autonominen osa Tanskaa, ainakin tällä hetkellä, vaikka maantieteellisesti se kuuluu Pohjois-Amerikkaan. Mä itse veikkaan, että se tulee myös pysymään osana Tanskaa, mutta saa nähdä. Melko lähellä Ranskaa on myös ystävämme Alankomaat.
Noin 25% Alankomaista on merenpinnan alapuolella. Maa-alaa on laajennettu rakentamalla valleja ja patoja. Sitten vesi on pumpattu alueelta pois. Tässä valtiossa on sanonta Jumala loi maapallon, mutta alankomaalaiset loivat Alankomaat. Hollantilaisten keskipituus on maailman suurin. Miehillä se on 184 senttiä ja naisten keskipituus on 170 senttimetriä. Mä pidän itse mahdollisena, että joissain muissa maissa ihmiset on geneettisesti pidempiä, mutta rikkaissa maissa, kuten Alankomaissa, lapset saa hyvää ravintoa ja terveydenhuoltoa. Mä uskon, että myös esim. Vanhempien ja ympäröivän yhteiskunnan koulutustaso voi vaikuttaa aika paljon asiaan. Kerro muuten alhaalla kommenteissa, mitä faktoja sä olisit maininnut näistä maista ja muista Euroopan valtioista. Jos sä huomaat virheitä, niin niistä saa myös kertoa. Mulla ei ollut aikaa tarkistaa kaikkia faktoja useasta lähteestä. Kosovo on Euroopan nuorin valtio. Se itsenäistyi vuonna 2008. Suurin osa kosovolaisista puhuu äidinkielenään albaaniaa, eli samaa kieltä, mitä naapurimaa Albaaniassa puhutaan. Kosovon väestö on keski-iältään Euroopan nuorinta. Myös täällä Suomessa asuu merkittävä määrä kosovolaisia. Kosovo oli ennen osa Ottomaanien valtakuntaa, jonka seuraaja on Turkki tai Tyrkiye. Sen seurauksena suurin osa Kosovon asukkaista on muslimeja. Musta vaikuttaa siltä, että he ei ole yleensä kovin tiukasti uskonnollisia. Sanokaa, jos mä olen väärässä. Puhutaan lisää Turkista. Vain pieni osa Turkista kuuluu maantieteellisesti Eurooppaan, mutta sillä on erilaisia siteitä meidän maanosaan. Se on esimerkiksi sotilasliitto Naton jäsen. Tyrkian läpi menee kapea salmi, joka yhdistää Mustan meren Välimereen. Niinpä se on strategisesti tärkeä valtio. Noin puolet pääkaupungista Istanbulista on Euroopan puolella. Euroopan puolella Tyrkiassa asuu noin 10 miljoonaa ihmistä, eli suht paljon. Ja seuraavaksi mä puhun Puolasta. Tässä tulee hämmästyttävä fakta siitä maasta. Noin 30 vuotta sitten kaikki Puolan rajanaapurivaltiot lakkasivat olemasta. Ennen sitä rajanaapureita oli vain 3. Pian Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen Puolan viereen ilmestyi tai palasi seuraavat itsenäiset valtiot: Ukraina, Liettua, Valko-Venäjä, Tšekki, Slovakia ja Venäjä. Lisäksi Itä-Saksa lakkasi olemasta, koska se yhdistyi Länsi-Saksan kanssa. Maailman kuuluisin naistutkija Marie Curie syntyi Puolassa. Hänen alkuperäinen nimi oli Maria Skłodowska. En tiedä, äänsinkö mä sen oikein. Hän löysi alkuaine poloniumin ja hän nimesi sen hänen synnyinmaan mukaan. Entä Irlanti? Jostain syystä Irlannissa ei ole käärmeitä. Irlanti on voittanut Euroviisut ennätykselliset 7 kertaa. Suomi on voittanut ne vain kerran. Mennään taas Euroopan reunalle. Kypros on saarivaltio, joka sijaitsee Välimeren itäosissa, suht lähellä Syyriaa ja Turkkia. Suurin osa sen asukkaista puhuu äidinkielenään kreikkaa, mutta Kypros ei ole osa Kreikan valtiota. Kypros-saaren pohjoisosa on
turkkilaisten asuttama ja se ei ole Kyproksen valtion hallinnassa. Suomen sana kupari tulee alun perin Kypros-saaren nimestä. Siellä oli ennen melko paljon kuparikaivoksia, mutta kuparivarannot on kuulemma käytännössä ehtyneet. Norja on rikastunut öljyllä. Sen öljy sijaitsee meren pohjassa, mutta on eräs asia, jolla nykyään tämä valtio tienaa rahaa vieläkin enemmän. Toisin kuin monet muut öljymaat, Norja on tehnyt sen öljytuloilla valtavasti sijoituksia. Se omistaa noin 1,5% kaikista maailman pörssiosakkeista. Norjan sijoitussalkussa on myös muuta omaisuutta, kuten kiinteistöjä ympäri maailmaa. Norjan valtio tienaa nykyään enemmän sen sijoituksilla kuin öljyllä. Sijoitusten arvo on peräti 1600 miljardia dollaria. Jos sen voisi yhtäkkiä myydä ja jakaa kaikille Norjan asukkaille, niin he saisivat kaikki noin 300 000 dollaria. Norjalla ja Suomella on muuten melkein täsmälleen sama väkiluku, noin 5,6 miljoonaa. Viro sijaitsee Suomen eteläpuolella. Mä asun itse Suomen pääkaupungissa Helsingissä. Täältä voi nähdä Viron pääkaupungin Tallinnan kirkkaalla säällä. Mä olen aina rakastanut karttoja ja Virolla on mun mielestä erityisen kaunis muoto. Suurin osa Viron asukkaista puhuu viron kieltä, joka on aika läheistä sukua Suomelle. Suomi on mun äidinkieli. Myös Viro on sotilasliitto Naton jäsen. Viro liittyi siihen paljon ennen Suomea. Mitä tapahtuisi, jos Viro ei olisi osa Natoa? Putinin Venäjä varmasti suojelisi sen venäjänkielistä vähemmistöä ja valloittaisi maan. Putinin Venäjä tykkää kiusata pienempiä. Naton kanssa Venäjä ei ole ollut koskaan sodassa. Jotkut venäläiset jopa toivoo, että kaikki sen naapurit liittyisi NATOon, jotta me voitaisiin keskittyä järkevämpiin asioihin kuin sotimiseen. Sota Venäjän ja Naton välillä on aika epätodennäköinen asia. Kiitos kun katsoit tämän videon kokonaan. Olisi hienoa, jos sä voisit jakaa tätä videota sun verkostoissa ja sun kavereille. Sulle se on vain muutama klikkausta, mutta tälle kanavalle se merkitsee tosi paljon. Moi moi!